Olen ollut tässä kesälomilla ja aika paljon ulkona ja se kyllä näkyy, eli mulla rupeaa ruskettumaan kädet ja siinä näkyy sitten aika paljon erinäköisiä arpia ja muita, jotka sitten luonnollisesti eivät rusketu. Ja kun näitä katsoo, niin niistä näkee sellaisen pienen jutun kuin sen, että jos joku ihminen on niin kuin oikeassa elämässä tapellut aika paljon, niin se näyttää suunnilleen tältä jopa silloin, kun siis ei ole mitenkään erityisen treenatussa kunnossa. Että joku voi niin kuin nähdä, että nyt sillä on fysiikka semmoinen, että se voisi tehdä asioita, mutta tämä on aika niin kuin konkreettinen näyttö siitä, että mitä on joskus joutunut tekemään. Ja tietysti sitten mä oon saanut joskus päihin, niin mulla ei ole hajuaistia. Ja tämä juttu on tavallaan vähän enemmän siitä. Eli mulla tuli vähän semmoinen pikateoria siitä, että mulla oli kielellinen ongelma. Ja se saattaa johtua siihen, että mulla ei ole hajuaistia. Eli meillä oli naanleipiä. Ja sitten mulle sanottiin, että ne on naanleipiä. Ja mä olin silleen, että mua ei kiinnosta, että millä niitä nimellä niitä kutsutaan. Että ne on jotain pannukakkuja tai jotain. Ne näyttää pannukakkuilta ja ne maistuu pannukakkuilta, piste. Ja mä niin kuin mietin, että minkä ihmeen takia mä en halua tietää jollekin ruoalle jotain nimeä, että miksi mulla oli niin suuri se vastahanka, että se oli niinku siis ihan semmoinen niinku ydinolemusjuttu. Ja tää on varmaan jotain semmoista, että semmoinen olo on pakko olla ja olla arvokonservatiivilla, kun sille rupeaa selittämään jostain gender-filosofiasta, koska tavallaan sille voi sanoa, että siihen on tämmöinen termi, mutta se voi silti ajatella, että en edes halua kuulla, en edes halua oppia. Ja sitten sen aivot ei suostu myöskään oppimaan sitä. Ja mä ihmettelin, että mikä helvetti siinä on, että mulla on niin kauhea ajatus siitä, että mä joudun opettelemaan pannukakulle toisen nimen, että on tämmönen spesifi pannukakun alalaji, joka on naanleipä. Ja nyt mä sitten sain sen taottua päähäni, mutta vasta sen jälkeen, kun mä olin oivaltanut, että musta on tämmönen asennevamma. Ja tää tietysti saattaa johtua siitä, että kun mulla ei sitä hajuaistia ole, niin ruokaa, siinä on kaloreja, sit se menee mahaan ja that's it. Ja tavallaan mun ruuasta puuttuu semmoinen elementti, mikä on varmaan normaalille ihmisille vähintään suhteellisen tärkeä. Ja tämä tavallaan johtaa siihen, että se ei ole tärkeä aihe mulle, ja kun se ei ole tärkeä aihe mulle, niin mä en myöskään sitä halua oppia. Ja sit siihen liittyviin termeihin saattaa tulla semmoista allergiaa, että missään muussa asiassa ei ole. Elikkä normaalistihan tuomio oli semmoinen kaveri, joka sanoi, että hei, en halua oppia uutta sanaa. Ymmärrät?